Tää nyt on niin. En tiedä. Tuolla toi tekee varmaan. Mikä on? No ne lähtee irti jo. Mitä? Täällä on toi. Passaporto, sì. Por ahí, aquí o sí. Tú por ahí ayuto. Okay. Por ahí ID. No te cabe un paso que ID. Joo, henkilökortti. Joo. Millen ala jo? Joo, mä tiedän. Minä voin maksaa kaikki. Joo. No. Card, one by one. One by one, okei. Okay. Card or cash? Card. Card. Pin code? Okay. Maksat sinä vai? Oma vai? No ei oma voi maksaa. Asi. Cash.
Joko tämä maksaa rahallakin, joo. Paljonko se on? 10 per naama. Tää pitää säilyttää. Sitten saa maksaa Milenalle. Joo. Cash. Cash. No kori. Este es un limitado. No limit. No limit. 3 months. No limit. Only 2. Muy, yeah, muy bien, yeah, muy bien. Por aquí. Gracias. Tää pitää olla tallo. Muchas gracias. Nyt sun pitää tota... Joo. Sama sinun sä saa vittu. Tää pitää sitten leimata ku puhelinkirjoilassa. Niin sitten me saadaan rahaa. Joo, loita kun mä laitan. Raha takas. Saadaan raha takas, jos matkustetaan 16 kertaa. Oho. Tää saadaan tää... Onks sama Andi? Joo, 3 kuukautta. Ihan. Kaikki on? Kumpa sitä puhelinkirjoilla on?
tarik. Tämä on täynnä. Mutta vähän täynnä. Tuolla millä saa istua tavallaan? No, anto. Miten pitkä matka?
Mä pomoilin tuota.
tämän jälkeen sitten toi. Tässä suomalaisesta. Täällä me asuimme kaikki suomalaiset. Täällä asuimme. Eikä mihin. Kaikki on suomalaisia. Joo. Sitten tuossa tuonne pudotus. Joo. Pitää varoa. Pitää olla nopea sitten, ettei jättää. Siinä pitää tämmöinen. Milena sit? Ettet kaadu. Kortit leimata. Kortit leimata. Thank you.
Αυτό να μιλάμε. Πάτα χάκι, το χώμα. Κάτσε εκεί. Να ναι. Μενε, μενε, μενε. Να ναι. Este tren efectúa parada en todas las estaciones de su recorrido. Mira. Quiero subirte. No, no. Pero no lo veo, no me van a hacer nada. Μην κατεχείς. Να. Αντί Ah, voilà. Voilà. Qu'est-ce que tu fais ça? Elle vous est.